Mä olen Leena ja mä oon vapaaehtoinen Sekasin chatissa. Mä olin harkinnut sitä pitkään, mutta en oikein löytänyt semmoista väylää. Ja sitten sattumalta loin lehtijutun kriisipuhelimen vapaaehtoisesta. Ja sitten kävin Romaniassa, jossa näin paljon avun tarvetta. Ja nämä yhdistyi niin, että mä ajattelin, että nyt on tehtävä jotain tälle asialle. Ja sitten sattumien kautta se oli tämä, jonka valitsin. Se vähän vaihtelee kausittain, että joka toinen viikko, joka kolmas viikko joskus, ja sitten on vaikka lomakausi semmoinen, että en tee niin paljon. Et mä sanoisin keskimäärin koko vuoden varrella se joka kolmas viikko. Yksinäisyydessä, ahdistuksessa, masentuneisuudessa, ihan ihmissuhdekysymyksissä, omaan kehoon liittyvissä kysymyksissä, hirveän moninaisissa asioissa. Et ei voi ajatella, että ne on pieniä tai suuria, kun ne on sille asiakkaalle aina samankokoisia. No, mulla oli vähän ennakko semmoista pelkoa siihen, että se olisi ollut vaikeaa, mutta se on tosi mukavaa. Ja sitten siinä on niin kuin yllättävän semmoinen kiinteä kontakti tulee siinä. Mä en olisi kuvitellut etukäteen, että se on niin läheinen kontakti, mikä siinä chattaamalla tulee. Että se, nyt kun olen tehnyt sitä vuoden verran, niin nyt tykkään siitä tosi paljon, siitä, nimenomaan siitä chattiformaatista. Semmoiseen niin kuin matalan kynnyksen yhteydenottoon ja siihen, että sellaiset ihmiset, joiden ääni ei ehkä jossain muussa väylässä kuulu, niin saisivat se äänen kuuluvia. Toki jonot on kovat, että pitäisi olla enemmän vastaajia, mutta että ne, jotka pääsee läpi, niin saa äänensä kuuluviin. Ja sitten se siinä tilanteessa, mikä heillä on kriisiytynyt, niin tuntuu siltä, että se monesti auttaa. No, mä itse koen, että se paras palaute on se, että jos keskustelun aikana tulee semmoinen olo, että sen asiakkaan tunnetila vaimenee esimerkiksi tai tulee semmoinen olo, että hän saa jotenkin toivoa lisää siihen omaan tilanteeseensa. Joskus tulee ihan kiitoksia ja semmoista kiitoksia siitä, että on kuunnellut ja kiitoksia siitä, että on neuvonut. Ja sitten joskus on vihaisia asiakkaita, joilta tulee vihasta palautetta, mutta mä en ajattele, että se on minulle, vaan se heidän tilanteensa on niin hankala, että mä kyllä jaksan vastaanottaa sen. Mä ajattelin, että yhteiskunnallisesti vapaaehtoistyön tekeminen on hirveän tärkeää. Ja että monella olisi siihen aika resurssia varmaankin. Ja että sitten toisaalta niin kun se tuottaa niin yllättävän paljon semmoista hyvää mieltä itselle, mikä on ollut mulle yllätys. Että sen takia siinä on niin kun tämmöinen oman hyvinvoinnin aspekti myöskin. Mutta että se on tosi tärkeä yhteiskunnallinen. Ajattelen itse siis näin, että se on tosi tärkeä yhteiskunnallinen avun tarjoamismuoto. No siis motivoiva tekijä on ne asiakkaat ehdottomasti. Että jos mä joskus ajattelen, että mulla ei olisi aikaa tehdä sitä päivystystä, niin sitten kun mä muistan sen, että minkälaisia ne on ne kohtaamiset siinä chatissa, niin aina se niin kuin auttaa, tai auttaa, ei tarvitse apua, mutta sen takia mä jaksan sitä tehdä. Eikä se ei ole yhtään kuormittavaa. Mutta ne kohtaamiset jotenkin, se kuuleminen ja sitten se semmoinen jotenkin, että voi olla siinä läsnä sille toiselle ihmiselle, niin se on se palkitseva. No, se on myös ollut semmoinen tosi positiivinen yllätys, että silloin alun perin se koulutus oli hirveän hyvä ja sitten kaikki tuki, mitä saa siis, jos mä ajattelen sitä yksittäistä päivystystä, niin siellä on ne työntekijät, joilta voi pyytää apua tarvittaessa. Sitten siinä sen oman vuoron jälkeen saa sen purkumahdollisuuden, minkä mä oon kokenut tärkeäksi. Sitten on työohjausta ja sitten vielä kehityskeskusteluja. Ja se on siis tosiaan yllättänyt se, miten vahvaa ja hyvää se on se tuki Mieliryltä. Jos sitä saisi laajennettua niin, että vaikka sitä vapaaehtoistyö laajenisi, en tiedä mikä siihen olisi paras muoto laajentaa sitä, mutta että tarvetta on paljon, niin ehkä toi, niin kuin tämä chattimuoto on semmoinen, jonka mä uskon, että sen kysyntä ei ainakaan niin kuin vähene. Itse siis teen sitä kotoa aina, niin silloin se aikaresurssi, tai jos on kauempana esimerkiksi siitä pisteestä, missä sitä voi sitten fyysisesti tehdä, niin se ei ole esteenä. Mitä kun tekee kotona, niin siinä menee semmoiseen omaan päivystyskuplaan, että on se niiden asiakkaiden kanssa ja niiden työntekijöiden kanssa, jotka on samalla siinä päivystämässä, vaikka ei fyysisesti ole samassa paikassa.